Autoslalom on autourheilulaji, joka vaatii kuljettajalta taitoa, nopeutta ja auton hallintaa. Slalom on loistava tapa oppia auton käyttäytymisestä ääritilanteissa. Se on myös rentoa ajanvietettä mukavassa seurassa. Laji sopii loistavasti niin uusille kuin kokeneille kuljettajille, jotka haluavat oppia lisää auton käsittelyä sekä testata itseään ja autoaan tiukoilla radoilla. Autoslalom-kilpailuihin osallistuminen ei vaadi suurta budjettia. Kilpailuihin voi osallistua Suomessa yleiseen liikenteeseen rekisteröidyllä ja katsastetulla henkilöautolla. Auton lisäksi kilpailija tarvitsee kypärän ja kilpailijalisenssin, tutustumislisenssejä saa kisapaikalta. Kilpailussa kuljettaja ajaa kelloa vastaan keiloilla tehdyllä radalla. Tavoitteena on suorittaa rata mahdollisimman nopeasti ilman virheitä. Tyypillinen rata on noin 2 kilometriä pitkä sisältäen noin 30 suunnan muutosta ja aikaa suoritukseen menee noin 2,5 minuuttia. Nopeudet pysyvät 30 ja 80 kilometrin välillä. Radalla ajetaan yksi auto kerrallaan. Ennen kilpailua kilpailijan on mahdollista tutustua rataan kävellen. Lisäksi ennen kilpailua rata ajetaan ohjatusti läpi letkassa. Autoslalomissa ajetaan AL Sport Cup, jossa on kaikkiaan 8 eri luokkaa. Luokat määräytyvät autojen tehopainon ja viritysasteen mukaisesti sekä renkaiden pehmeyden mukaan. Slalomissa on omat luokat naisille, sähköautoille, nuorille ja mopoautoille. Lisätietoja autoslalomista löytyy Autoliiton nettisivuilta.